päivettä pätkähti. Tai sitten, mitenkä ne muut suomalaiset sanoo, niin morjesta pöytään ja tuutko hakee vai enkö tuu. No helvetti, minä rupesin jo varustautumaan noihin tuleviin reissuloihin, niin ei nimittäin paleilla. Sanotaan näin, että hain tuolta ispäpuolelta nimittäin moottorikelkkatakin 90-luvulta ja on tuplavuorosta ja vaikka minkälaista ketjua, niin tällä sitä hurruuteltiin tuolla vuorella jäällä niin penskana, niin ei paleilla nimittäin. Ja minä aloitin nyt varustautumisen, että varmasti on kaikki mukana sitten reissua varten. Ja no, lähän mitään, kun mulla on nuo jalat aina helvetin kylmät ja näpit pitää olla konttorillakin, niin nuo kynsikkäät käsissä, kun aina on näpit jässä, kun paakuttaa tietokoneella päivän ja ei auta vaikka puhua ruplattaa koko päivän, niin se ei se puhe paljon lämmitä ja pitää olla ne lapaset käsi ja yrittää tikuttua, joten niin sitä näppistä. Niin. No tämä ihmiset tykkää tuosta aina noista ostestistä, niin minä kävin sitten tuolla Puuilossa hakemassa tämän morjesta pöytää hatun, kun ei ne välttämättä osua tuolla Muantiellä, niin jos minä sanon, että päivettä pätkähti, niin ei ne ymmärrä, että mitä se tarkoittaa, niin olisi tämä hattu, että ehkä sinne päin on tämä savon kieli, että se tausta tälle. Ja sitten mulla on nämä ääreisverijutskat niin huonot, niin minä kävin siinä Puuilossa, kun joku suositteli että otan nuo merinovilla sukat, että ne pitää lämpimänä ja sitten ei hiota. Ja sitten mulla on vielä oisko nämä sieltä vai Tokmanilta vai mistä nämä on nämä töpsykät. Nämä iskö ja laaka ja tämä tarina on ihan tosia. Nämä on tosia nämä kaikki, mitkä mitä on valeja. Niin nuo pannoo ja sitten vielä oikeesti niin tarvii nämä tossukat. Minä ostin nämä tuosta Kitty Marketin aleista, niin ei paleella. Eli näillä pärjää ja sitten ne kynsikkät kässini, avot. Ja nuohan mulla aina lähtee nyt tästä eteenpäin niin reissun vielä, kun pakataan vaan tuo tavaroa täyteen, niin kyllä pärjää vaikka maailman loppu tulisi. Jaa, no sitten mulla tuli ikävästä koira tosissa ja piti kaivaa tuo vanha dokumentti, minkä näköinen se on se Topi Exmerin erämaasta, kun minä olin kovaa pentuna piirtämään, niin tuossa se töröttää saatana muhma koira. Se on muhma, oli hirveän kiltti. Tuommoinen töpsykkä oli. Siitä koirasta vielä se, kun me asuttiin siellä muualla Jannevirralla, niin se sai vapaana olla ja niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin helvetin rotilupainen. Ja sitten yhden kerran se meni siihen meidän takapihaan, siinä oli mehtä, haukkua paukotti niin monta minuuttia siellä ja ei tullut, vaikka minä huusin, mikä on ihan semmoista, että se aina tuli niin outoa. Ja sitten me mentiin tytön kanssa vihoviime, että miten se haukkuu, että onko sillä joku elukka sitten. Siinä kuluukin niitä elukoita, että onko sillä joku vaikka kuollut joku elukka. No mennään kahtomaan siinä ihan meidän takapihan takana metällaajassa ja paukkuu ja vuh. Ja saatana, siellä oli joku tuntematon ukko. No ei siinä mitään, siinä on niitä mustikka ja noita sienimaita heti, niin minä ajattelin, että okei, no kysyi, että no miten sinä oot tiellä ja Donnasta otin kaulapannasta kiinni ja yritin komentoa, ettei kimppuun käy. Hirmu äkäinen sille ukolle.
Ja se ukko vaan, että niin, hän on marjassa. Ja minä, että ahaa, ja väkisin vein sen Donnan pois sitten siitä. Ja mentiin sitten sisälle takaisin ja illalla mulla on varmaan sängyssä tullut ajatus mieleen, että mitenkä se on marjassa, että ei sillä ollut saatana sankojakaan. Mikä lie kyylä oli, mutta ei tullut sille tontille ennen, että joku saakutin tiirailija se oli.